Apple piti eilen 9.9. niiden vuoden isoimman julkistustilaisuuden. Ja siellä ne julkisti paljonkin uutuuksia. Kuten uuden Apple Watch Series 10 isommalla näytöllä ja muun muassa uniapnea tunnistuksella, ne julkisti myös uuden Apple Watch Ultran tai ainakin uuden Ultra-värin mustan titaanisen Apple Watch Ultran. Eli tää ei ollut tosiaan uuden sukupolven Apple Watch Ultra, mutta uusi väri ja uusia rannekkeita. Uudet AirPods 4 vasta melulla ja uudet AirPods Maxit, tai ainakin uudet AirPods Maxit usb cllä ei ne oikeastaan mitään muuta saanut. Mutta kaikista tärkeimpänä iPhone 16 mallit. Ja tässä videossa me puhutaan lähinnä nyt näistä uusista iPhone 16 malleista ja vastataan siihen kysymykseen, että mikä puhelin näistä sun kannattaisi ostaa. Joten mennään suoraan asiaan. Puhutaan ensimmäisenä iPhone 16 perusmalleista. Tiivistettynä nämä iPhone 16 perusmallit, jos ei lasketa pieniä eroja, mistä kyllä puhutaan myös kohta, niin ne sai kaksi uutta nappia ja uusia verejä. Aika hauskaa on se, että vielä pari vuotta sitten huuttiin siitä, kuinka Apple tulisi olemaan ensimmäinen puhelinvalmistaja, joka tekee puhelimen, missä ei ole yhtään fyysisiä nappeja, mutta nyt ne on lisännyt kaksi uutta nappia yhden vuoden sisään tähän perusmalliin. Ensimmäinen näistä napeista on viime vuoden Pro-malleista tuttu toimintopainike, Eli tämä on se nappi, minkä sä voit itse ohjelmoida tekemään käytännössä ihan mitä itse haluat. Öö, esimerkiksi avaamaan kameran, tunnistaa biisi Shazamilla, tai avaamaan vaikka pikakomennon, joka kautta sä voit käytännössä tehdä ihan mitä vaan. Tai sitten sä voit käyttää sitä yhä äänettömän tilan kytkimenä, minkä tilalle se nappi on tullut. Mutta itse viime vuoden pro ja käyttäneenä voi sanoa ja todeta, että tämä nappi ja sen käyttö unohtuu todella helposti ja todella nopeasti. Eli mä oon kyllä nähnyt netissä semmosia niinku esimerkkejä kaikista sisäisistä jutuista, mitä tuolla napilla voi tehdä, mutta ainakaan itse mä en koskaan keksinyt sille mitään hirveän mielenkiintoista käyttötarkoitusta. Ja myös koska se on vähän oudossa paikassa siellä ylhäällä, se unohtuu helposti, että se puhe nappi ylipäätään on siinä puhelimessa. No mutta toisinaan on sitten kamerasäädinnappi, joka on uusi tässä perusmallissa ja myös Pro-mallissa. Ja se on tämmöinen kapasitiivinen nappi, jonka avulla sä voit muun muassa zoomata, säätää valotusta, tai vaihtaa kameratiloja esimerkiksi. Ja tämä nappi kyllä kieltämättä vaikuttaa aika mielenkiintoiselta, varsinkin ihmisenä, joka tienaa elantonsa kuvaamalla niin videoita, niin tämä nappi totta kai kiinnostaa mua, varsinkin koska mä kuvaan paljon mun puhelimella videoita, koska näissä puhelimissa vaan nykyään on niin loistava kuvan laatu, että vaikka mulla on järkkäri, niin ei sillä vaan tule kuvattua niin paljon kuin ennen. Mutta mä oon vähän skeptinen siitä, että onko tämä nappi nyt kuinka hyödyllinen, varsinkin koska se on vähän erikoisessa paikassa, vähän niin kuin toi, vähän niin toi toimintanappikin on, niin tää on samalla lailla vähän semmoisessa paikassa, että varsinkin koska jos kuvat pystyssä, niin toi ei ole hirveän helposti saatavilla. Tää on oikeastaan suunniteltu vaakatilassa kuvattaviin tilanteisiin, mutta nykyään melkein kaikki somealustat vaatii pystyvideo, että se on niin sopiva sinne someen. Ja mä ainakin kuvaan pääasiassa YouTube-videota lukunottamatta kaiken pystyssä, niin siinä mielessä tää on vähän niinku, että tarvii kyllä testata, että onko tosta oikeasti mitään hyötyä. Mutta vaikuttaa mielenkiintoiselta vähintäänkin. Näiden lisäksi iPhone 16 on saanut uusia värejä, ultramariini, sinivihreä, pinkki ja sitten perus musta ja valkoinen. Ja ainakin omasta mielestäni niin nämä värit on paljon, paljon, paljon parempia kuin edellisvuoden perusmalleissa. Ne oli semmoisia tosi pastellisia ja haaleita. Tässä on tosi kirkkaita, tosi näyttäviä ja säväyttäviä värejä. Ja mä ainakin tykkään niistä tosi paljon, mutta senkin sanottua niin Pro-malleissa oli paremmat värit. Noin muuten A18 Siru, joka mahdollistaa Apple Intelligencein, mutta ei täällä Suomessa ainakaan vielä. Ja sitten sama USB-C-portti, samat näytön koot, 6.1 tuumaa, 6.7 tuumaa, ja sitten myös nämä näytöt on edelleen 60 Hz. Maailman kalleimmat älypuhelimet, missä on 60 Hz näyttö ihan varmasti. Ja varsinkin tuo Apple Intelligence, varsinkin kun se ei Suomeen ja Eurooppaan, niin tässä eventissä käytettiin ihan tajuttomasti aikaa niin tuon Apple Intelligencein kertaamiseen. Tämä tuntuu oikeastaan vähän niin kuin kehittäjäkonferenssi 2.0-alta sen takia kuinka paljon me vaan puhuttiin siitä, mitä me jo tiedettiin. Varsinkin koska se ominaisuus ei tullut tänne Suomeen, niin nämä muut ominaisuudet tuntui tosi pieneltä sen rinnalla ja tämä upgrade vaikutti aika mitättömältä, jos rehellisiä ollaan varsinkin koska nyt nämä perusmallit on alkaen yli 1000 euroa. 999 euroa alkaen 128 gigasesta 16 ja 1149 euroa plusmallista, joka on todella rapea hinta tämmöistä isommasta perusmallista. Eli puhelimien hinnat on kyllä todellakin noussut ja ainakin tuollain viime vuosien saatossa ja on kyllä aika rapea hinta perusmallista, Mutta entäs sitten Pro-mallit? Viime aikoina on ollut tutkimus, mikä mukaan suurin osa iPhone-ostajista haluaa ostaa näitä Pro-malleja. Reellisesti sillä on kyllä syynsä, nimittäin 260 euroa. Se on paljon rahaa, mutta se on se hintaero perusmallin ja Pro-mallin välillä. Ja tässä pro saat aika paljon enemmän kuitenkin loppujen lopuksi. Nimittäin pro etuja on muun muassa parempi kolmoiskamerajärjestelmä kamerajärjestelmä verrattuna kahteen kameraan perusmallissa, Pro-tason siru, joka on paljon tehokkaampi, 120 Hz näyttö ja isompi näyttö nyt 6.3 ja 6.9 tuumaa näissä Pro-malleissa, kestävämpi titaani reunus alumiinin sijaan, mun mielestä ainakin paljon paremmat värivaihtoehdot ja nopeampi USB-C-portti. Ja muuten sä saat kaiken saman laadukkaan näytön, uuden Capture-napin ja kaikki nämä muut herkut, mitä tuossa 16 löytyy. Mutta kaikki toi 260 euron hintaerolla. Mutta jos nyt verrataan 15 Prohon, niin tämä 16 Pro oli aika minimaalinen päivitys jälleen kerran. Oikeastaan isoin ero oli se kameran säätön appi, ja sitäkään mä en nyt ole ihan vakuuttunut, että kuinka hyödyllinen se oikeasti tulee olemaan. Ja tääkin löytyy kuitenkin noista perusmalleistakin, eli aika minimaalinen päivitys ja samalta näyttävä ja samalta tuntuva puhelin tiedossa. Mutta jos sulla on vanhempi puhelin, niin mistä mallista alkaa mun mielestä pitäisi sitten päivittää tai kannattaisi päivittää tähän 16 tai 16 Prohon. Jos sulla on 15 tai 15 Pro malli, ei missään nimessä kannata päivittää, se on ihan täsmälleen sama puhelin, vuosittaiset erot on tosi pieniä. 14 Pro, ei missään nimessä. 14 perusmalli, niin jos ajat siirtyä Pro-malliin, niin ehkä... Sama homma 13 perusmallissa, niin jos budjetti sallii, niin Pro-malliin siirtyminen on ihan hyvä päivitys. Pro 13 Prosta uuteen Prohan. Ei niin iso päivitys, mutta kuitenkin ihan niin kuin semmoinen tyydyttävä päivitys. Mutta jos sulla on iPhone 12 tai 12 Pro tai vanhempi malli, niin sitten näihin uusiin puhelimiin päivittäminen on varmasti hyvä idea, ja sä saat tuntuvan hyvän päivityksen. Eli 12 tai 12 Pro tai sitä vanhempi, sitä uudempi, jos sulla on mikä tahansa Pro-malli tai perusmalli, niin kannattaa tosi tarkkaa harkita, koska ne erot on kuitenkin aika pieniä. Ja sitten se videon isoin kysymys, mikä malli kannattaa ostaa, iPhone 16 vai 16 Pro? No kuten ehkä saittekin jo vähän ajatuksesta kiinni, niin mä suosittelen sitä Pro-mallia edelleen, vaikkakin tänä vuonna perusmalli on paljon houkuttelevampi kuin aiempina vuosina. Silti siinä 260 euron hintaero on, vaikka se on paljon rahaa, niin sä saat niin paljon sillä rahalla, että mä suosittelisin sitä Pro-mallia. Eli mun ideaali, suositus suurimmalle osalle ihmisistä pro makseja, perusmalleja, peruskokoisia Pro-malleja käyttäneenä olisi iPhone 16 Pro valitse ihan sama mikä väri. Ja 256 gigaa tallennustila. Toi 256 sen takia, että 128 gigaa on suurimmalle osalle aika nafti. Mutta sitten 512 tai Tera, mitkä maksaa ensinnäkin ihan älyttömiä määriä. Pro maksi yli 2000 euroa nyt tuosta niinku, yhden Teran mallista. Niin ei mitään järkeä. Ja jos sulla on vähänkin pilvipalvelu tilaa iCloudissa, niin 256 kyllä riittää ihan mallikkaasti. Eli toi on mun suositus ideaalista iPhoneista tänä vuonna. Itse on tosin hyvin niinku, Eipä varmaan, että aionko päivittää. Tuntuu jotenkin niin turhalta toi päivittäminen tänä päivänä vuosittain, mutta katsotaan mä kuitenkin. Ja mä teen kuitenkin hei työkseni näitä iPhone- ja puhelinvideoita, niin silti mustakin tuntuu, että ei ehkä kannata päivittää. Niin kannattaa myös sunkin miettiä tosi tarkkaan. Mutta joka tapauksessa oli ihan mukava Apple Event muuttua. Tätä oli mun mielestä paljon mielenkiintoisempia, muun muassa toi AirPods 4 ja Apple Watch Series 10. Mutta iPhoneitkin. Päivitykset tosi minimaalisia, mutta jos sulla on vanhempi iPhone, niin varmasti ihan tuntuva ja hyvä päivitys tänä vuonna vanhemmasta mallista. Mutta jos sulla on 15, niin älä osta. Mutta hei, mitä mieltä salita Apple Eventistä uusista iPhoneista? Pistä kommenttia. Kerro myös, aiotko ostaa uuden iPhonein, ja jos aiot, niin minkä mallin. Mutta tämä video oli oikeastaan tässä. Kiitos katsomisesta. Me nähdään taas erittäin pian seuraavien parissa. Se on moro.